Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille. Onpa hienoa, että ollaan tässä kohtaa jo menossa. Tuossa matkalla mietin, että tämmöinen vaalikausi, hallituskausi mittainen kehittäminen on Lapen kokoiselle muutosohjelmalle valtavan lyhyt, niin se on kuitenkin niin pitkä, että siihen tarvitaan tämmöisiä kohtia, joissa katsotaan hiukan taaksepäin ja katsotaan, että mitä on saatu aikaiseksi ja mikä siitä on sellaista, mitä viemme eteenpäin seuraavaan vaiheeseen ja katsotaan sinne seuraavaan vaiheeseen. Ja sen äärellä nyt mä ajattelen, että ollaan. Ja yritän hiukan valottaa tosiaan, että miltä koko Lapen näkökulmasta näyttää nyt tästä eteenpäin. Lape siirtyy tosiaan nyt ihan selkeästi vuodenvaihteen jälkeen uuteen vaiheeseen ja itse asiassa monestakin näkökulmasta. Mä oon tähän dialekkoonnut keskeiset asiat, mitä tapahtuu tai mitä liittyy vuosiin 17 ja 18. Ihan ensimmäinen on se, että itse asiassa Lapen ohjaus muuttuu aika merkittävästikin. Ja se merkittävä muutos on se, että tässä loppusyksystä ministerit Rehula ja Grahn-Laasonen sopivat, että jatkossa Lape-hanke on kahden ministeriön vastuulla oleva kärkihanke sekä STM:n että OKM:n, mutta siten, että STM kantaa päävastuun. Ja tämä siksi, että alleviivaamaan sitä ja käytännössä viemään ja vahvistamaan sitä käytännön toteutusta, että Lape ei ole sote-palveluiden hanke, mikä on ehkä hyvä pitää mielessä täälläkin, vaikka ollaan nyt erityis- ja vaativimman tason palveluiden äärellä, jotka ehkä paljon vahvemmin fokusoituvat sinne sote-palveluihin. Mutta Lape on kaikkien lasten, nuorten ja perheiden palveluiden hanke ja olennainen osa lasten ja nuorten palveluista on siellä sivistystoimen puolella. Varhaiskasvatus, kouluoppilaitokset, vapaa-aika, nuorisotoimi ja niin edespäin. Käytännön toteutusta vahvistamaan siellä sivistystoimen puolella, niin osaltaan vahvistamaan, niin sinne palkataan projektipäällikkö, joka on vireillä sillä lailla, että tällä viikolla on käyty haastatteluja ja toivon mukaan ensi vuoden alkupuolella heti mahdollisimman pian, niin projektipäällikkö on työssään ja omanlaisena työparina minulle sitten niin, että saadaan yhteisvoimi vietyä eteenpäin. Viestintää vahvistetaan ministeriöiden välisenä yhteistyönä. Ja toki yhteistyössä THL:n kanssa ja toki yhteistyössä kaikkien niiden käynnistävien maakunnallisten muutoshankkeiden kanssa. Mutta viestintä on ollut yksi ongelma tähän asti, koska viestintä on ollut siellä STM:n Lapen verkkosivuilla ja se on ehkä liian vahvasti ohjannut ajatuksia jotenkin semmoiseen sote-painotteisuuteen ja nyt on tarkoitus sitten, että jatkossa saadaan tasavahvasti näkymiin myös OKM-logot sinne meidän viestintään STM-logon rinnalle. No sitten ne toiset isot muutokset on se, että maakunnallinen muutostyö käynnistyy todella vuodenvaihteen jälkeen ja sen rinnalla kulkee tietenkin sitten kansallinen kehittämistyö, jota niin ikään on tässä valmisteltu, mutta etenee. Nyt tämmöinen iso kaaviohässäkkä ja siitä ei varmaankaan näy sinne takariviin edes kaikki tekstit, mutta kerron hiukan. Tämä on nyt semmoinen iso kuva siitä, että missä Lapessa ollaan, mitä on tehty tähän mennessä ja mitä tehdään tästä eteenpäin. Se, mitä on tehty tähän mennessä, on täällä vasemmassa laidassa nuo vihreät palkit, jotka kertovat, että olemme saaneet aikaiseksi hankesuunnitelman. Olemme saaneet aikaiseksi parisenkymmentä teemakohtaista toimeenpanosuunnitelmaa. On vedetty työpajaprosessit niin matalan kynnyksen palveluiden kuin erityis- ja vaativimman tason palveluiden osalta. Toimintakulttuurin muutoksen osalta työpajaprosessi käynnistyy ensi vuoden alkupuolella. Siihen liittyen on pidetty vasta yksi tapaaminen tai yksi paja. Sen lisäksi on kartoitettu ja koostettu täydennyskoulutustarpeita, joista sitten tässä pikkuhiljaa valmistuu koulutussuunnitelma, jota sitten toimeenpannaan vuosina 17 ja 18. Tämä oikealle puolelle diaa asettuva sininen on sitten se, mitä tapahtuu tästä eteenpäin. Ja siellä dian ylälaidassa, mistä näkyy nämä neljä vaakapalkkiakin, niin siellä on nämä maakunnalliset muutosohjelmat, jotka ryhmittyvät niiden neljän kehittämiskokonaisuuden ympärille, johon liittyen meiltä valtionavustustakin pystyy hakemaan.
Eli toimintakulttuurin muutos, perhekeskustoimintamalli, varhaiskasvatus ja koulu lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena ja sitten erityis- ja vaativimman tason palveluiden kehittäminen. Maakunnalliset muutoshankkeet, kerron niistä kohta vähän tarkemmin, tulevat käynnistymään pääsääntöisesti hyvin laajoina, paitsi siis alueellisesti, jota edellytimmekin, että ne täytyy olla maakuntatasoisia, mutta myös sisällöllisesti hyvin laajoina. Ohjausryhmä tulee LAPEA jatkossakin kokonaisuutta ohjaamaan ja linjaamaan. Ohjausryhmän alaisuuteen on perustettu 4 jaostoa, jotka on nimetty näiden maakunnallisen muutostyön kehittämiskokonaisuuksien mukaisesti ja siten, että kukin jaosto ohjaa sitten sen oman kehityskokonaisuuden alla tehtävää työtä. Maakunnallisen muutostyön keskeisiä toimijoita, paitsi kaikki ne toimijat siellä kentällä, niin julkisen sektorin kuin järjestöjen ja seurakuntien, niin yksi keskeinen ryhmä on muutosagentit. Itse asiassa tässä kohtaa kysyn, että onko täällä paikalla muutosagentteja. 2 ainakin löytyy. Hienoa. Muutosagentteja on tällä hetkellä kentällä toiminnassa noin 10, eli hiukan yli puolet, ja uskoisin, että tammikuun loppuun mennessä loputkin on saatu valittua ja aloittamaan työnsä. Sitten tätä maakunnallista muutostyötä paitsi tuetaan näiden muutosagenttien työllä, niin toki sitten näillä valtionavustuksilla, niillä koulutuksilla, joita just sanoin, että koulutussuunnitelmaa tehdään, ja sitten kokoamalla kaikki maakunnallisten muutoshankkeiden toimijat ja etenkin ne keskeiset henkilöt sieltä yhteen, tekemään sitä muutostyötä yhdessä, oppimaan toinen toisiltaan. Ja siihen kokonaissuunnitelmaa laatii parhaillaan THL. No sitten täällä alalaidassa isoimmassa sinisessä palkissa, niin siinä on sitten se kansallisella tasolla tehtävä muutostyö, jossa on muun muassa tietopohjan vahvistaminen, tietoperustan ja sen raportoinnin vahvistaminen ja parantaminen. Siellä on LAPEN yhteisen tietoperustan, yhteisen lapsikäsityksen kirjoittaminen. Siitä vastaa meidän tieteellinen neuvosto, joka on aloittanut työnsä kesällä. Täällä on osaltaan ammattilaisten osaamisen, paitsi se vahvistaminen, mikä ehkä tapahtuu juuri näiden täydennyskoulutusten kautta, mutta myös ammattilaisten osaamisen uudistaminen, joka on sitten tämmöinen paljon pidemmälle tulevaisuuteen katsova kokonaisuus, eli missä pyrimme yhteistyössä yliopistojen, ammattikorkeakoulujen, ammattioppilaitosten kanssa katsomaan ammattiin valmistavien koulutusten sisältöjä ja tarkastelemaan sitä, että vastaavatko ne sisällöt parhaalla mahdollisella tavalla niitä osaamistarpeita, mitä osaltaan LAPENkin mukanaan tuova uudenlainen työtapa tai vaikkapa erilaiset ja muuttuvat asiakaskunnat meiltä edellyttävät. Eli tarkoitus on lähteä oppilaitosten kanssa katsomaan opetussisältöjä ja tuomaan sinne uusia elementtejä tarpeen mukaan. Siellä on myös sitten ohjauksen ehkä joltain osin ihan lainsäädännön uudelleen tarkastelu, johtamisen kehittäminen, kaikki se mitä tämä edellyttää. Ja sitten tärkeänä muistaa on tuolla tuo vihreä katkoviiva ja iso nuoli, eli kaikki se kehittämistyö, mitä nyt teemme 2 seuraavana vuonna, tähtää siihen, että sen kautta löytyisi semmoiset kestävät uudenlaiset tavat ja rakenteet lasten ja nuorten perheiden palveluihin ja niiden ohjaukseen. Ja sen takia koko sitä kehittämistyötä, kehittämisprosessia on koko ajan tarve arvioida, jotta sieltä sitten tunnistetaan ne elementit, jotka kantavat, jotka kestävät, joita sitten pitäisi saada vietyä eteenpäin ja ehkä linjattua sellaiseksi yhteisesti tai valtioneuvoston hyväksymiksi palvelumalliksi ja palvelurakenteiksi ja niiden ohjausrakenteiksi. Eli arviointia tehdään koko ajan, jotta sitten vuonna 19 sen alussa, niin meillä on jo selkeä näkemys siitä, että mitä olemme saaneet aikaiseksi ja mikä siitä on sellaista kantavaa ja kestävää.
Sitten niistä maakunnallisista muutoshankkeista ja siitä, että kerroinkin, että ne ovat todella laajoja. Edellytimme, että kehittämishankkeet täytyy toteuttaa alueellisesti kattavasti siten, että alueen maakunnan kaikki kunnat tai lähes kaikki kunnat ovat mukana. Poikkeuksen tästä muodosti pääkaupunkiseutu, jolla oli mahdollisuus optio laittaa oma hakemuksensa Uudeltamaalta muun Uudenmaan ohella. Ja niin pääkaupunkiseutu toimikin. Me saimme maksimimäärän hakemuksia, joka on ehkä tästäkin diasta pääteltävissä. Eli tähän olen kirjoittanut näkyviin, että kuinka monta hakemusta kohdentuu mihinkin kehittämiskokonaisuuteen. Ja sieltä nyt näkee, että erityis- ja vaativimman tason palveluita lähtee kehittämään 15 maakuntaa ja pääkaupunkiseutu. Kaikki eivät sitä kyseistä kehittämiskokonaisuutta ottaneet kokonaisuudessaan. Jossain tapauksessa sieltä on otettu tietty osa-alue, ja esimerkiksi, että maakunta lähtee ensisijaisesti ja kokonaisuudessaan kehittämään perhekeskustoimintamallia, mutta halusi ottaa sitten täältä erityis- ja vaativimman tason palveluiden kehittämisen puolelta ne integratiiviset toimintamallit ja yhdistää ne siihen perhekeskustoimintamalliin. Se oli mahdollista, kunhan yksi kehittämiskokonaisuus on täysimääräisesti. Toinen, minkä nyt nostaisin täältä esiin, on se, että perhekeskustoimintamalliin kohdistuu 18 hankehakemusta, mikä tarkoittaa käytännössä, että lähes koko Suomi vie eteenpäin perhekeskustoimintamallia, mikä on aikamoinen muutos. Tässä tämmöisillä pallosymboleilla vietynä Suomen kartalle sitten, että miten nämä kehittämiskokonaisuudet kuhunkin maakuntaan tai miten kukakin maakunta on niitä valinnut, ymmärrän hyvin, siitä ei ole vähän vaikea ihan yksityiskohtaisesti etenkin tuolla Keski-Suomen, Etelä-Suomen alueella nähdä, mutta tästä saa hahmon siitä. No, sitten vielä hiukan luonnehdintaa näistä hakemuksista. Todellakin 19 hakemusta, eli maksimimäärän saimme, ja se on suuri ilonaihe. Ja kuten sanottu, niin hyvin paljon hyvin laajoja hakemuksia. Peräti 9 hakemusta oli sellaista, jossa kehittämistyö ainakin jossain määrin ulotetaan kaikkiin 4 kehittämiskokonaisuuteen. Ja sitten toisesta suunnasta katsottuna, niin ainoastaan 2 maakuntaa jätti hakemuksen, jossa kehittämistyön kohteena on vain 1 kehittämiskokonaisuus. Tämä oli hienoa, tämä oli iloista, mutta jotain parannettavaakin siellä on. Eli tuonne alalaitaan olen kirjannut tämmöisiä yleisiä huomioita niistä hakemuksista. Ja täytyy sanoa, että hakemusten taso oli vaihteleva. Siihen varmaan vaikutti varsin lyhyeksi jäänyt hakuaika epäilemättä. Mutta näin ollen, kun hakemusten taso on vaihteleva, niin meiltä tulee paljon täydennys- ja korjauspyyntöjä. Ja tästä johtuen tulemme tekemään valtionavustuksista ehdolliset päätökset, joissa sitten ehtona on se, että ne täydennykset, ne korjaukset tuotetaan. Todennäköisimmin aikaa siihen annamme tammikuun loppuun ja sitten sen jälkeen avustuksista tehdään lopullinen päätös. Ne jotkut sellaiset aika yleisesti kaikissa hakemuksissa toistuneet ehkä puutteet tai sellaiset, mitä olisi toivonut, että olisi ollut ehkä hitusen vahvemmin, niin muutosagenttiresurssi oli integroitu varsin huonosti niiden hankkeiden toteuttamiseen. Samoin sivistystoimen integroituminen jäi toivottua ohuemmaksi hakemuksissa, samoin myös integrointi sote- ja maakuntauudistuksen valmisteluun. Tässä oli ehkä hajontaa. Oli niitä hakemuksia, missä se oli integroitu todella hyvinkin, mutta sitten myös niitä, joissa se ehkä enemmänkin, jos nyt ei ihan, niin lähes loisti poissaolollaan. Sitten me teimme huomion, että mitä ehkä ei oltu samalla lailla tultu ajatelleeksi etukäteen, ruotsinkielisiä palveluita, ne oli monissa maakunnissa hakemuksessa huomioitu hyvin, mutta se on myös asia, jossa varmasti täytyy tehdä yhteistyötä yli maakuntarajojen. Ja sitten yksi, mikä oli ehkä hienoinen yllätyskin, koska olimme sen hakukriteereihin aivan erityisesti kirjoittanut, että innovatiivisuus ja monipuolisuus lasten, nuorten ja perheiden osallistamisessa katsotaan eduksi. Se jäi
siellä oli helmiä, mutta siellä oli paljon niitä, jossa sitä asiaa ei oltu riittävässä määrin huomioitu, ja se on sitten täydennyspyynnön paikka. Ja vielä sanon sen, että avustushakemukset on kaikki arvioitu. Me saimme siihen arvokasta asiantuntija-apua THL:stä. Me saimme apua meidän tieteellisen neuvoston jäsenistä. 5 kappaletta oli mukana meillä arviointityössä. Ja sitten mukana oli OKM:n ja STM:n virkamiehet. Ja arviointiprosessi on sinällään päätöksellisään, lausuntoja viimeistellään tällä hetkellä. LAPEn ohjausryhmä on käsitellyt valtionavustusesityksen, ja ensi viikolla sitä sitten käsittelee poliittiset päättäjät, eli tämän hetken tiedon mukaan torstaina 22. päivä on sitten ministeriryhmän käsittelyssä tämä esitys. Esitystä minulla ei ole tässä näytettävissä, vaikka se varmaan kiinnostaisi. Nämä on ne kriteerit, millä valtionavustus jaettiin. Ne noudattavat hyvin pitkälti niitä kriteereitä, jotka olivat jo hakukriteereitä. Painavin kriteeri on näistä relevanssi, eli se, kuinka sisällöllisesti laaja kehittämishanke on, kuinka moneen kehittämiskokonaisuuteen se kohdistuu. Siinä kohtaa huomioidaan myös sitten laatu, ja siinä laadun arvioinnissa käytettiin tietenkin nimenomaan tämä arviointipaneelin arviointia. Alueellinen kattavuus on, siinähän me edellytimme, että se on maakuntatasoinen, mutta tässä kohtaa sitten kiinnitetään niin kuin valtionavustusten jaon näkökulmasta niin huomiota myös kunkin maakunnan lapsiväestön määrään, eli alle 18-vuotiaiden lasten asukkaiden määrään, ja myös sitten kuntien määrään sillä ajatuksella, että mitä suurempi on kuntien lukumäärä maakunnassa, niin sitä enemmän se myös omalla laillaan työllistää, kustantaa, ja se näkyy hienosaltaan myös valtionavustusten määrässä. Monitoimijaisuus, eli se, kuinka vahvasti on järjestöt, seurakunnat, kenties yritykset integroitu siihen kehittämistyöhön. Se täytyy sanoa, että se ei juurikaan jakanut hakemuksia, se oli aika tasavahvasti niissä, ja näin ollen sen painoarvo jää aika pieneksi. Osallisuus taas jakoi nimenomaan, että siellä oli ne muutamat hankehakemukset, joissa se oli hienosti, ja sitten oli ihan niitäkin, joissa se oli kyllä todella valitettavan ohuena. Muutoksentuen elementeistä olenkin oikeastaan kertonut muutosagenteista. Muutosagenteista voisi mainita sen, että heidän yhteystietonsa löytyy LAPEn verkkosivuilta, ja sieltä LAPEn verkkosivuilta löytyy myös kaikkien maakunnallisten muutoshankkeiden yhteyshenkilöiksi nimettyjen henkilöiden nimet ja yhteystiedot, koska sitä on kysytty, että miten voi saada kontaktin näihin maakunnallisiin muutoshankkeisiin, etenkin siinä tapauksessa, jos muutosagenttia ei ole vielä nimetty tai ole aloittanut tehtävässään, niin sieltä voi ne tiedot löytää. Tammikuun lopussa tulee olemaan ensimmäinen verkostointitapaaminen, johon kokoamme yhteen maakuntien hankkeiden vastuuhenkilöt sekä muutosagentit. Tämän hetken tiedon mukaan 26. ja 7. päivä tammikuuta. Ja sitten siitä eteenpäin noin kuukauden välein on näitä tapaamisia. Koulutusta ja valmennusta, siitä en sano enempää. No sitten tämä muutoksen tuki, johon sanoinkin, että THL laatii sitä kokonaissuunnitelmaa, ja se tulee tarkentumaan ihan tuossa tammikuun alkupuolella. Mutta selvää on, että tulemme todella verkottamaan kaikki hankkeet yhteen niin, että sinne syntyy varmasti ikään kuin tämmöisiä teemakohtaisia oppimisverkostoja. Siellä hyvin mahdollisesti käytetään Innokylää ainakin jossain määrin alustana, jonne tätä kehittämistyötä, sen tuloksia ja niin edespäin kootaan. Ihan jo johtuen siitä, että itse asiassa on aika paljon maakuntia, joilla ei maakuntatasoista muuta alustaa ole käytettävissään. Sitten hankkeille tulee seurantaa. Siinä käytetään tämmöistä hankesalkkuvälinettä ja niin edespäin. Mutta näihin tulee sitten koulutusta ja tarkempaa tietoa myöhemmin. Lyhyesti jotain muita, mitä asioita on LAPEen liittyen vireillä ja jotka tulevat linkittymään myös maakunnalliseen muutostyöhön. Olemme tilanneet joukon tämmöisiä selvityksiä. Ensinnäkin selvitykset vähemmistöryhmiin, romani-, saamelais- ja ruotsinkielisiin
ruotsinkieliseen väestön osaan liittyen, eli näiden kolmen vähemmistöryhmän lasten, nuorten ja perheiden palveluiden tällaiset nykytilan kartoitukset ja myös kartoituksiin liittyen, niin myös ne kehittämistarpeet. Ja siltä osin, minkälaisia kehittämistarpeita täältä tulee nyt sitten nousemaan esiin, niin ne kehittämistyö pyritään integroimaan nyt tähän maakunnalliseen muutostyöhön mukaan. Lisäksi olemme nuorisotutkimusseuralta tilanneet tutkimuskatsauksen lasten ja nuorten palvelukokemuksista. Ja se valmistuu nyt kanssa, kaikki nämä itse asiassa äsken mainitut selvitykset tai kartoitukset valmistuvat alkuvuodesta helmikuulle mennessä viimeistään. Sitten on koko joukko tällaista ylihallintokuntasta tai ehkä ministeriötasoista työtä, mihin LAPE linkittyy hyvin vahvasti. Yksi on lapsen huolto- ja tapaamislain uudistaminen, jossa LAPE on mukana siinä uudistustyössäkin, mukana työryhmässä, mutta tokikin LAPE kehittäessään erotilanteen palveluita, niin olennaiselta osaltaan vaikuttaa myös sitten siihen, että miltä tilanne ikään kuin palveluiden näkökulmasta jatkossa sitten tämän ryhmän kohdalla näyttää. Sitten vielä ihan viimeiseksi sellainen ehkä jonkinlainen katse vähän vielä kauemmaksi kuin nyt vuoteen 17 ja 18kaan. Eli niin kuin sanoin, niin arviointia on tässä koko ajan matkan varrella tarkoitus tehdä ja pyrkiä ikään kuin löytämään, tunnistamaan sieltä niitä sellaisia rakenteita, jotka LAPEnkin kautta osaltaan muodostuvat, jotka huomioivat tavallaan sen ison toimintaympäristön muutoksen, joka meille on soten kautta tai soten myötä tulossa, se, että lasten nuorten palvelut jakautuvat olennaisilta osin kahden eri järjestämisvastuussa olevan tahon vastuulle. Ja LAPE tekee olennaisilta osin työtä juuri sen eteen, että integraatio säilyy ja integraatio vahvistuu siitä huolimatta, että toimintaympäristö näin muuttuu. Tässä itse asiassa tätä diaa nyt ei käydä, mutta se on muistutus juuri siitä toimintaympäristön muutoksesta. Mutta sitten tässä on tämmöinen alustava ajatushahmotelma siitä, että mitä voisivat olla sitten pidemmällä aikavälillä tavallaan ne palvelurakenteet, ne ikään kuin siltapalvelut, jotka muodostavat sen yhdyspinnan, riittävän vankan yhdyspinnan sinne maakunnan ja kunnan vastuulla, toisaalta kunnan vastuulla olevien palveluiden ja mukaan lukien myös järjestön, seurakunnan ja muiden toimijoiden tuottamat palvelut. Ja niin kuin aikaisemmin kerroin, niin perhekeskustoimintamallia LAPEssa tullaan nyt viemään käytännössä koko Suomeen. Ja se on toki matalan kynnyksen palveluiden ja erityisesti alle kouluikäisten lasten, joskin siellä on palveluita, jotka eivät rajoitu millään lailla vain alle kouluikäisiin, niin selkeästi tämmöinen palvelurakenne, joka muodostaa sen yhdyspinnan, sen sillan sinne maakunnan ja uuden kunnan välille. Kun me kehitämme varhaiskasvatusta ja koulua lapsen nuoren hyvinvoinnin tukena, niin koulu muodostuu jatkossa ehkä entistä vahvemmin myös tällaiseksi, ja ne kouluun kiinnittyvät hyvinvointipalvelut, tällaiseksi rakenteeksi, jossa yhdistyy ne kunnan vastuulla olevat palvelut, se varhaiskasvatus ja koulu, mutta toisaalta vaikkapa ne sote-palvelut, jotka on sitten siellä maakunnan vastuulla. Ja sitten täällä alimmassa nuolessa on nämä osaamis- ja tukikeskukset, jotka eivät ole tietenkään ikäspesifiä, mutta osaamis- ja tukikeskukset, jotka kokoavat yhteen ne vaativimman tason palvelut ikäryhmästä riippumatta. Ja sitten tähän dian on tuotu ohjaamopalvelut, joka on jo olemassa oleva rakenne, koko ajan ikään kuin lisääntyvässä määrin käytössä oleva rakenne, jota LAPE ei sinällään tuota eikä tuo, mutta johon LAPEllakin on tiivis yhdyspinta. Tämä dia ehkä semmoiseksi ideaksi tai ajatukseksi hautumaan sinne mielenpohjalle, ja tämä varmaan tarkentuu, se varmaan päivittyy tässä tulevien parin vuoden aikana, ja katsotaan, mihin muotoon se on muuttunut, kun on päästy vuoteen 19. Mut tähän lopettaisin oman esitykseni. Kiitos.
Nyt ihan kohta siirrytään tuonne vähän juhlakahveille, mutta Hanne, sellainen kysymys sulle, kun me ollaan oikeastaan tänään tosi paljon puhuttu siitä, että miten tavallaan hyvillään me ollaan siitä, että meillä on ollut tässä prosessissa mukana sekä ammattilaisia että kokemusasiantuntijoita, ja meidän jotenkin vahva semmoinen yhteinen ajatus on se, että tämän kehittämisen pitäisi jatkua sellaisena yhteisenä, että oikeasti asiakkaana olleet kansalaiset, joilla on kokemusta palveluista ja myös hyvä tuki sille oman kokemuksen käsittelylle, niin saisi olla tavallaan yhteistyössä tekemässä tätä jatkossakin. Ja nyt tuo kysymys noista muutosagenteista, että miten esimerkiksi heidän tehtävässään voisi näkyä tämä siitä huolehtiminen, että myös kokemusasiantuntijat on siellä maakunnallisissa hankkeissa mukana, niin haluaisitko tähän jotakin sanoa? Kiitos. Oikein hyvä ajatus, että se näkyisi myös muutosagenttien työssä. Ja ehkä ensin lähden liikkeelle siitä, että tämä ajatus, että lapset, nuoret ja perheet pitäisi olla myös jatkossa, ei ainoastaan tässä työpaja- ja suunnitteluvaiheessa, vaan siinä kehittämistyössä mukana, sehän on mitä vahvimmin ollut myös Lapen ajatus. Juuri siksi hakukriteerissä oli se osallisuuskriteeri, ja juuri siksi olimme niin suruissamme, että se ei oikein ehkä ollut ihan riittävän kattavasti tullut huomioitua. Se on meidän tahtotilamme, että kehittämistyössä on mukana lapset, nuoret ja aikuiset. Ja siellä hakemuksissa toki oli myös aivan upeita esimerkkejä siitä, että kuinka oli eri tavoin ja hyvin innovatiivisillakin tavoilla osallisuutta vahvistettu. Kokemusasiantuntijoita oli siellä ja eri tavoin. Mutta tämä pitää pitää mielessä, että myös tässä kohtaa tulemme kääntämään katseen muutosagenttien suuntaan, ihan niin kuin tulemme katsomaan muutosagenttien suuntaan kaikissa niissä kohdissa, mitä sanoin, että oli ehkä näitä tämmöisiä horisontaalisia puutteita, eli hyvin monissa hankehakemuksissa toistuvia puutteita, joita sitten täytyy tämän kehittämistyön aikana vahvistaa, niin varmasti ne kaikki on sellaisia, jotka muutosagenteille lankeaa. Kiitos. Ja nyt vielä ihan nopeasti sellainen pieni katse tähän syksyyn. Eli me silloin, kun tämä prosessi alkoi kesäkuussa, niin kysyttiin teiltä kaikilta odotuksia, ja täällä näkyy näitä odotuksia. Eli haluttiin irtaantumista sektoriajattelusta, aitoja ja rajojen ylittämistä, mielenkiintoisia kohtaamisia, yhdessä tekemistä, uskallusta, luovuutta näkyy täältä, vuoropuhelua, avarakatseisuutta, organisoitua, johdettua, prosessinomaista, tavoitteellista, aktiivista, sitoutunutta työskentelyä. Eli odotukset oli korkealla. Ja sittenhän me ollaan kysytty teiltä palautetta. Ja niin tähän ensimmäiselle dialle onkin koottu vähän sellaista palautetta, josta on opiksi otettavaa. Eli tosiaan täällä on todettu tämä ajan niukkuus, että aiheen laajuuteen nähden ihan kauhean vähän aikaa. No, nämä ryhmät on ollut aika suuria, ja siinä on tietysti taustalla se, että on haluttu tavallaan sitä edustuksellisuutta ajatella, mutta näin muodostui aika suuria ryhmiä. No sitten tämä, että ryhmät on vähän muuttuneet ja matkan varrella on tullut mukaan uusia, ehkä joku jäänyt poiskin. No sitten tämä tietysti kaikki yhdessä tuottaa sen, että on voinut välillä tuntua vähän hajanaiselta ja kiireiseltäkin tämä työskentely. Ja tämän tapaisia asioita, mutta sitten voitaisiin laita vielä se seuraava. No sitten, kun peilaa niihin odotuksiin, sitten toisaalta sieltä palautteesta tuli kyllä hyvin paljon tällaista aika kivaakin esille. Eli tämä, että osallistujat kokevat oppineensa paljon ja olleensa tekemisissä sellaisten erilaisten ja toisenlaisten näkökulmien kanssa. Ja se ehkä näistä näkyy hyvin, hyvin paljon. Ja kokemusasiantuntijoiden mukana olemista on kautta linjan pidetty hyvin myönteisenä asiana tässä prosessissa. Joo, laita vaan eteenpäin. Näissä voi toistaa nyt vielä. Mä en nyt tähän toimeenpanon tukeen oikeastaan puutu tän enempää, laita vaan eteenpäin. Koska Hanne puhui jo noista yleisistä rakenteista tässä enemmän, mutta tässä voisi nyt pari asiaa mainita. Eli mehän ollaan tavallaan oltu nyt tämmöisen niin kuin yhteiskehittämisen ja vertaisoppimisen äärellä jo tässä syksyllä. Ja tavallaan näitä erityistason palvelujen sisällön kehittämisasioita ja myös niitä asioita, jotka kytkeytyy sinne perustason palveluihin, niin jatketaan tällaisissa verkostomaisissa rakenteissa, joista me sitten tiedotetaan tarkemmin, kun nämä suunnitelmat tässä täsmentyy. Mutta tervetuloa mukaan niihin verkostotapaamisiin, jossa näitä sisältöteemoja jatketaan. Tähän ei pääty tähän. Ja
Meillä on ollut semmoinen perinne täällä nyt jo, onko kahden vuoden perinne, me ollaan järjestetty täällä aikaisemmin THL:ssä tällaisia lastensuojelun monitieteisiä tutkimuspäiviä, mutta nyt me ollaan tästä jätetty päivien nimestä tämä lastensuojelu pois. Ja tavallaan ajateltiin, että yksi osa tätä LAPEssa tehtävää yhteisen semmoisen syvätason uudenlaisen yhteisen ajattelun niin kuin rakentamisen foorumina voisi olla tämmöiset monitieteiset tutkimuspäivät, jossa me asetuttaisiin näiden yhteisten ilmiöiden ja näiden integraatioasioiden äärelle. Tervetuloa sinne, me ollaan jo aikataulutettu ne tuonne marraskuun loppuun, joulukuun alkuun tänä vuonna. Mutta nyt varmaan alkaa olla sen kohdan aika, että ihan hirveän lämpimät ja isot kiitokset teille kaikille, jotka olette olleet tässä prosessissa mukana tosi sitoutuneesti ja saaneet aikaan tulosta. Että mun mielestä tämän päivän esityksistä alkoi piirtymään semmoinen ikään kuin iso kuva, sellainen jotenkin perusajatus siitä, että miten tässä integraatiossa voitaisiin onnistua ja mitä kaikkia elementtejä se edellyttää. Jotenka tästä on ihan hyvä jatkaa ja siirrytään nyt kahveille. Kiitos teille.